000 tilaajasta. Kiitti niille, jotka on oikeesti tilannut ihan niinku sairaasti. Mut joo, tässä Pessu. Moi! Mä oon Nakki kuka muu ja tossa on Peruna. Sen nimi ei oo oikeesti Peruna, jos sä sen nyt tajusit. Vaan sen nimi on oikeesti... Se nyt esiintyy Perunana. Ja tänään me ajateltais tehdä Älä naura -haaste. Niin... Joo. Niin meillä on tässä vedellä vesi... Niin me juodaan tässä tälleen. Okei. Sitten jos me nauretaan... Odottakaa siinä. Apinaa koijataan, apinaa pumpataan. Irtoa tuota puuta. Eli me nyt otetaan tästä vähän niinku huikkaa. Joo. Huikkaa vähän gallia. God, help me, I'm single. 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 Se on niin paljon erivärisiä ihmisiä. No poikani, se johtuu ihan täysin siitä, että kun äiti syö tummaa suklaata, tulee tumma lapsi. Sitten jos se syö vaaleita, tulee vaalea lapsi. Ja jos se syö juustoa, sitten tulee keltainen. Hei kamulikömmylit, kun me kävellään hidastetusti tätä kameraa kohti, niin tuleeko teille jotain mieleen tästä? Mulle ainakin tulee Dressman mainos, eli musiikkia kehiin. Farkut 59,90. Mistä ei oo ikinä hiljaa? Kyllä sylle tajua, että nyt on vasta marraskuu. Voi selkeä. Ulkovalot voin pihan omenapuhi ostaa ja kynttilöitä polttaa, mutta mitään joululauluja vielä kuuntele perkele. Anteeksi, tässä on nyt joku väärinkäsitys. En minä ole Nalle Puh. Haluan vaan maistaa Kyllä minä Nalle Puhin tunnistan. Hän varasti tämän kaupan. Siis hunajaa haluaisin maistaa. Nalle Puh on narkkari, joka vei minun hunajani. Kerto teille jotakin. No, mitä sä tahdot kertoa? Mulla on todella vakava tauti. Mikä tauti mahtaa kyseessä olla? Mikkihiirisyndrooma. Mä kuulostan mikkihiireltä. Sua ihan kärsittää. Älä heilua sillä korjakuveessa. Tänne saatana ämpäri. Helvetti. Mulla on tekotissit, nää ei oo siis aitoja. Ja perukki on punanaamiosta. Yritin mä leikkiä ottaa Barbieta, kunnes tajusin hitto, se oli täysin turhaa. Ja nyt mä oon ihan rahaton. Poissa onneni on. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, pääsemme näkemään, mitä penkkiurheilu muuttuu moneksi eri urheilulajiksi sekunneissa. Aluksi meillä on vähän kuulantyöntöä, sitten on jalkapalloa, jonkin sortin painia ja nyt se on vaan pahoinpitelyä. Mä vaan soitan tätä pianoa, uskokaa tai älkää soita maailman loppuun. Koulu ja työt ei kiinnosta, mä mieluummin näpytelen tällä soittimella. Onneksi tukea saa Kelasta. Hiiret! Varmaan joutuukin tämmösiin loukkuihin, mutta mä painin ihan eri sarjassa, nimittäin mä oon Sä Jarmo on taas puussa. Joko hän taas on pukeutunut kissaksi? No niin. Joppa. Jarmo perkule, tuo kissapuku ei hämää ketään. Maksa jo ne velat! Pippeli hyppeli pitkin siltaa, toivotteli pillulle hyvää iltaa. Katsoi taivaan tähtiä, tahtoi naimaan lähtiä. Katsoi rahaa pussia, ei ollut varadussia. Häh? Joo, check it check. Rannalla hyppeli, tällainen pippeli. Aloilla hillu, karvaton pillu. Minä olen Petteri Saukko ja tervetuloa ASMR-videon pariin. Tänään mä vedän salaattia naamaa vähän. Saatte kuunnella ääniä. No niin, tästä vittu lähtee vittu Kuis hurisee. Väiski Vemmelsääri opettaa teet vähän tanssimaan. Kiitti kun katsoit tämän videon tosi paljon. Joo. Kiitos tosi. Eli se ois... Moikka. Ai niin on. Mami. Mä suunnittelin, että sillä oli tulossa rangaistus. Ja mä olin 100% varma, että sä häviät sen.
Nyt mä niinku hävisin sen, niin voidaanko olla Jouko ottamat sitä rangaistusta? Ei. Ai ihan oikeesti? Joo, ei. Niin, et siinä on asia niinku tähän. Nyt mä en tiedä tekee. Mä menen vessaan ja sitten tuo hakee mun sikkuu valmistaisi, mun pitää maistaa sitä. Moikka! Siis haisto tekee noin paljon mulle. Muistatko sä? Se meidän video. Muistatko sä? En. Haisto tekee noin paljon. Perun alle! Maista. Eikä tässä ole myrkkyä. Ei. Eipä oo konerenskään eikä koneksilla. Konekeissa ei ole vaihtanut kopli tuohon palveluun. Tää kirvelee. Mitä tossa on? Oikeesti mitä tossa on? Vähän. Voiko maistaa tota? Hyi että. Joo, kiitti kun oikeesti nyt katsoit sen videon ja vielä kerran kiitti 5000 tilasta. Mä en tiedä mitä. Miten. Niin. Mut joo, moikka, toi oli karseeta. Moikka!